ollut todella niin vaikea. Se oli vaikea, se oli pitkältä aikaa mennä sitä metsätietä, mutta tämä kysymys elämän suunnan sisältö mä oon jotain vielä, mutta mä en enää kestänyt sitä, että sanottiin, että on oikeastaan kaksi keinoa, mitä musta pääsisi eroon. Toinen on se, että pitäisi tappaa, ja toinen on se, että loppuun. Toivottavasti ei kamera sähy. Mitä? Ihan totta. Mari. Mari, kato tänne. Me olin tosiaan Marjassa siellä. Te tunnette, kun me Joo, ja siinä tämä oli tekemässä puita. joo. Oi, ja siinä saimme frattaa. Oi herra, ja siellä niin mukavan näköinen olet, että kyllä se katto niin. Oi kiitos, Helvi, kiitos. Ja meillä on ollut niin mukava kuuleelma ja nyt minä pääsin selville. Ja Tuletteko tuosta? Me tuosta tulitte. Juhani lohutti niin, että no tässähän se olisi seisoo. No niin. Kiusaa sitä niin, että mitä se kysynyt 7 ja 10, Joni, älä se kuule, älä. Joo, joo. Tulee mennä. Olenko päivittynyt? No ole. Hyvä. Kyllä se vähän tarttuu vaikka. Miten